45 minuuttia on syksystä saakka selvittänyt venäläisten tekemiä maakauppoja eri puolilla Suomea. Saimme selville, että maata on myyty myös strategisesti tärkeiltä paikoilta, kuten telemastojen läheisyydestä. Virallisesti poliisi ja puolustusministeriö vaikenevat asiasta. Kulissien takana moni viranomainen kuitenkin pelkää, että tällaiset maakaupat voivat vaarantaa Suomen turvallisuuden ja kriisiajan huoltovarmuuden. Venäläinen sijoittaja Denis Fokin hankki noin 5 hehtaarin maa-alueen Sastamalan Ellivuoresta Pirkanmaalta pari vuotta sitten. Lähes 80 hulppean lomahuoneiston piti valmistua viime jouluksi. Rinteiden väliin jäävä maa on yhä koskematon, kiveäkään ei ole käännetty. Maata edusmiestensä välityksellä hankkineen venäläisen kiinteistö rajoittuu Ellivuoren huipulla sijaitsevaan tele- ja tietoliikennemastoon. Sastamalan kaupungintalolla maston ja venäläisomistuksessa olevan tontin naapuruus on hyvin tiedossa. Tulee hyvin lähelle, kun tästä kartasta nähdään, niin siitä ei muutama 100 metriä väliä. Se on tärkeä, se on korkealla paikkaa, niin se on tärkeä masto, missä saadaan niin kuin yhteyksiä tälle alueelle. Ennen maanhankintabisnekseen siirtymistään liikemies Denis Fokin toimi aktiivisesti teleliiketoiminnassa. Hän on ollut muun muassa venäläisten teleyritysten ja niitä tukevien rahoituslaitosten toimintaa koordinoivan Cross-viestioperaattoriryhmän pääjohtajana. Fokinilla on yhteydet myös Kremliin, Venäjän vallan huipulle. 45 minuuttia kertoi loppuvuodesta Fokinin yhtiöstä, joka toimii Venäjän presidentin neuvonantajan Leonid Reimanin valtapiirissä. Reiman on Vladimir Putinin ystävä ja pitkäaikainen viestintäministeri. Liikemies Fokin kieltäytyi TV-haastattelusta. Ohjelman julkitulon jälkeen hän lähetti toimitukseen kirjeen, jossa kytkökset Kremliin kiistettiin. Julkisuutta välttelevän Denis Fokinin yritysrypäs on monimutkainen. Suomesta maata hankkinut Silta Solution kytkeytyy teleoperaattorina Suomessa toimivaan Kuopio-osakeyhtiöön. Kuopio haki Suomesta toimilupaa omalle digitaaliselle matkaviestintäverkolle 4 vuotta sitten. Liikenne- ja viestintäministeriö ei myöntänyt lupaa. Yhtiön suunnitelmia pidettiin epäuskottavina. Hehän valittiin korkeimpaan hallinto-oikeuteen ja lupasivat vuodessa rakentaa verkon, niin kyllä korkein hallinto-oikeuskin sanoi, että ei tarvitse uskoa ihan kaikkia suunnitelmia. Että ei sitä varmaan olisi vuodessa voinut rakentaa. Vain puoli vuotta Karille karahtaneesta viestintäverkko-operaatiosta toinen Kremliä lähellä oleva sijoittajajoukko yritti vallata suomalaista sähkönjakelun kantaverkkoa. Venäläissijoittajat havittelivat 38% osakepottia sähkönjakelun kantaverkkoyhtiö Fingridistä. Hanke torjuttiin. Vastaava ostorynnäkkö kohdistui myöhemmin myös Kuopiolle verkkoaan vuokraavan Elisan osakkeisiin. Tämäkin hanke torjuttiin. Palataan vielä Denis Fokiniin. Liikemies on hankkinut maata myös täältä Saarijärveltä Keski-Suomesta. Paikalliset asukkaat ovat ryhtyneet selvittelemään Fokinin taustoja ja hankalia yritysjärjestelyjä omana urakkanaan. 3 miehen vapaaehtoiseen tutkimusryhmään kuuluu 1 poliisi sekä 2 kansainvälisen kaupan ja viestintäteknologian asiantuntijaa. Meidän pitää tutkia kaikkien tapahtumien aikataulu, missä järjestelyä on tehty, missä se on kerrottu, kuka on kertonut ja kenelle. Joo, ja ne ei selviä monta kuin dokumentteja. Joo. Tässä on se ongelma, että kun valtiovalta ei mitenkään enää sääntele tätä maakauppaa. Kaikki vastuu jää tänne paikallistasolle tämän kaupan suhteen, eli näiden ostajien taustojen osalta esimerkiksi. Supolta mä oon asiaa kysynyt, eli että onko heillä velvollisuus tai pitäisikö heidän sitten pyynnöstä tarkistella tämmöisiä kaupan taustoja, niin vastaus oli sellainen, että se ei kuulu heidän toimenkuvaansa, eli yksittäisten kauppojen taustahenkilöiden tarkisteleminen. Sen takia mä ajattelin, että mä rupean itse niitä tarkistelemaan, kun en virallisia kanavia myöten, vaan ihan kotinetillä. Kiinteistöbisneksen ja teleliiketoiminnan välinen yhteys on avautunut myös saarijärveläisille. Minua kiinnitti se huomiota, että tässä nämä tahot, jotka me on nyt löydetty, niin on, kaikki liittyy telekommunikaatioyhtiöön. Se yllättävän vimma, millä nämä
telekommunikaatioyritykset muuttuu turistiyrityksiksi. Sitä mä en niin ymmärrä ollenkaan. Siinä täytyy olla joku muu taustalla sitten, että näin on tehty. Liikenne- ja viestintäministeriöstä löytyy yksi mahdollinen selitys. Ministeriössä arvellaan, että Suomesta omaa verkkoa havitelleet venäläiset pyrkivät maanhankinnalla varmistelemaan tulevia liiketoimiaan. Tähtäimessä voivat olla oma verkko ja omat mastot. Tähän saakka Suomi on voinut itse päättää, kenelle toimiluvat annetaan. Jatkossa luvat jaetaan EU:n tahdon mukaisesti kansainvälisessä huutokaupassa eniten tarjoavalle. Raha ratkaisee, eikä sitten se viranomaisen tai esitys tai valtioneuvoston arvio, kuka on parhain, mikä yritys tai mitkä yritykset parhaiten pystyy sitä asiaa hoitamaan. Ensimmäinen verkkotoimiluvan huutokauppa järjestetään todennäköisesti jo tänä vuonna. Nykyisten mastojen läheltä hankittu maa-alue mahdollistaa ministeriön mukaan nopean, kilpailijoista riippumattoman ja huokean infran pystyttämisen. No, mastot on yleensä parhaimmillaan paikkaa, minkä maston kannattaa rakentaa. Silloin siinä on tietysti suunniteltu, että jos hankitaan Suomesta verkkolupa, niin sitten rakennetaan sille tontille mastua, koska se voisi olla tämä tontinkin hankkiminen ja lupien hankkiminen, sekin kestää kauan. Verkkojen vapautuminen kansainväliseen kilpailuun lisää painetta varmistaa viestintäjärjestelmien turvallisuus. Liikenne- ja viestintäministeriön tuore työryhmä selvittää asiaa. Saarijärven Kolkanlahdesta, Korpimetsän kätköstä, löytyy autiolta vaikuttava venäläisten omistama varastohalli. Kaukaa katsoen jykevän varaston seinät ovat todellisuudessa pressua. Halli on hiljainen, mutta sen turvajärjestelyt ovat poikkeuksellisen järeät. Varastoa valvovat piikkilangalla vahvistettu teräsaita, kaksinkertaiset sähköpuomit ja kamerat. Varustus on ihan epätarkoituksenmukainen teräshallia varten. Tarpeeton. Niin. Tässä on kaksinkertainen aita etupuolella ja portit, johon väliin voi jäädä. Niin. Ja tuosta portista pääsee niin kulkemaan vain niin yhden henkilön luvalla. Aluehan on valaistu yöllä pylväillä ja turvakameroita on, jotka on nauhoittavia ja zoomaavia, jotka on nettiyhteydessä sitten maailmalle. Kaikki kuvataan, mitä tässä liikkuu. Tielläkin liikkuvat kuvataan. Paikallisten mukaan yksinäisellä hallilla on havaittu liikettä ainoastaan viime syksynä. Silloin Korpivarastoon tuotiin teräsrullia kaukaa idästä. Rullat lastattiin junaan Uralilla Magnitokorskissa. Sieltä ne kuljetettiin raiteita pitkin Jyväskylän rautatieasemalle. Jyväskylästä teräs jatkoi matkaansa kuorma-autolla Saarijärven Kolkanlahteen. Ei tässä ole mitään järkeä. Että jos metalli ei panna tänne korpeen, pieniä eriä metallia, kuljettaa tänne ja kuljettaa johonkin. Ja se teräs on niin iso, että siis sillä ei ole mitään merkitystä liiketoiminnalta sille tehtaalle täällä. Nämä määrät on semmoisia kuin oravalla käpyillä. Joo. 45 minuuttia ei tavoittanut hallin omistajia. Kiinteistön omistaa yhtiö, jonka taustalla vaikuttaa Venäjän eduskunnan eli Duuman jäsenen Andrei Morozovin avustaja. Yhtenäinen Venäjä-puoluetta edustava Morozov on yksi Venäjän rikkaimmista miehistä ja Magnitokorskin terästehtaan merkittävä omistaja. Muutaman 100 metrin päässä venäläisten Korpivarastosta sijaitsee suuri tele- ja tietoliikennemasto. Maan ja maston omistaa Suomen puolustusministeriö. Virallisesti puolustusministeriö, suojelupoliisi ja keskusrikospoliisi eivät kommentoi mastoasiaa. 45 minuuttia ohjelman saamien tietojen mukaan poliisiorganisaatiot selvittävät kuitenkin usean henkilön voimin maanhankinnan taustoja Saarijärvellä. Maanhankinta mastojen läheisyydessä kiinnostaa myös Puolustusvoimia ja Huoltovarmuuskeskusta. Asia on arka, joten virassa olevilta turvallisuusviranomaisilta TV-haastatteluja ei heru. Hämeen rykmentin entinen komentaja, prikaatikenraali EVP Hannu Luotola asuu Saarijärven Lannevedellä.
Pääesikunnassakin työskennellyt Luotola moittii lainsäädäntöä, joka antaa kuntien yksittäisille virkamiehille valtuudet myydä maata ulkomaiseen omistukseen strategisesti tärkeiltä alueilta. Tällaisen isänmaan kappaleen myynti minusta pitäisi oikeastaan olla valtion säätelemää touhua. Pienen kunnan virkamieskunta asetetaan kohtuuttomien vaatimusten eteen silloin, kun he joutuvat selvittämään tällaisten maailmanlaajuisten ostajien tai osto-organisaatioiden taustoja ja laillisuutta. Saarijärveläiset jatkavat vapaaehtoista selvitystyötään. Tässä on koko ajan bulvaaneista kyse. Ei kerta kaikkiaan nyt voida kyllä ruveta kauppaa tekemään, jos eivät he tule esiin. Kolmikko kieltäisi maanmyynnin telemastojen lähialueilta maanpuolustuksellisista syistä. Sehän on ihan täysin itsestään selvää. Eihän semmoista hölmöyttä kannata edes kyseenalaistaa ollenkaan. Eli siellä täytyy nyt ottaa sitten niiden ministereiden, jotka vastaa tästä meidän huoltovarmuudesta. Ihan tulla esiin, mä haastan tässä nyt sen ministeriön. Että tulee esille ja selittää omin sanoin, että mihin tämmöinen perustuu. Ja koko kansalle. Mitä te aiotte siellä tehdä? Kenraalikuntaan kuuluvan Luotolan mielestä kriiseihin varautumista ja huoltovarmuutta ei pitäisi väheksyä. Raja-alueilla, varuskuntien sekä tele- ja tietoliikennemastojen läheisyydessä tapahtuvaa maan myyntiä ulkomaille pitäisi Luotolan mukaan rajoittaa lainsäädännöllä. Tuskin ne nykyiset myyjät millään lailla tämmöistä kriisimahdollisuutta miettivät, samoin kuin myöskään yleensä näitä huoltovarmuusasioita mahdollisen kriisin tullessa. Todennäköisesti on näin. Pitäisikö miettiä? Ilman muuta. Ilman muuta. Suomen pitäisi olla koko ajan tietoinen omasta huoltovarmuudestaan ja mahdollista kriisivalmiudestaan. Mitä ajatuksia teissä herätti tieto maakaupoista telemastojen lähellä? Kirjoittakaa kommenttejanne 3 vartin blogiin. Ei liene yllättävää, että äskeiseen juttuun oli vaikea saada haastateltavia kameran eteen. 2 kuukauden aikana tapaamamme kenraalit, everstit, turvallisuusviranomaiset ja poliisijohtajat vakuuttivat taustakeskusteluissa, että telemastoasiassa ei ole syytä huoleen. Samaan aikaan alemman tason upseerit ja pitkän linjan poliisimiehet kehottivat meitä: tutkikaa, selvittäkää, tuokaa aihe päivänvaloon, että sitä ei voida enää piilottaa. Nyt kansalaiskeskustelu on avattu. Pitääkö maata myydä mistä tahansa vai tarvitaanko harkintaa?